Ensinnäkin, mä pahoittelen, jos tuolta taustalta kuuluu jotain poran ääniä, koska tuossa mun vastapäätä rakennetaan kerrostaloa. Joten voi olla, että sieltä ulkoa kuuluu jotain ääniä. Mutta mä oon siis suunnitellut tämän videon aloittamista niin kauan. Mä oon miettinyt, miten mä voin aloittaa tämän, mikä olisi mun semmonen niinku intro, millä mä aina aloitan mun videot. Mä en tiettäkö vaan keksi mitään. Siis multa ei luonnistu mikään. Moikka kaikki, tervetuloa mun videoon. Se vaan jotenkin ei ole niinku minä. Mutta mä oon nyt päättänyt alkaa tekee YouTube-videoita. Vihdoin ja viimein. Ja tää on siis ollut mulla semmonen asia, mitä mä oon halunnut siis pienestä asti tehdä. Joskus pienenä mä niinku muistan, kun mä kuvasin jollain digikameralla jotain YouTube-videoita ja leikin, että mulla on hirveästi katsojia ja tein jotain jostain esittelyvideoita tai What's in my bag tai jollain tämmöisiä videoita. Ja mä oon siitä asti aina halunnut tehdä, mutta se on aina vaan niinku tuntunut liian pelottavalta idealta. Ja nyt mä olin silleen, nyt on se aika, kun mä kokeilen ja otan selvää, onko tää edes mun juttu. Ja joo, joten tervetuloa mun ensimmäisen videon pariin. Mä oon ajatellut, että mä tekisin lähinnä semmosia niin kuin vlogeja, my week, ostosten esittelyvideoita, tämmösiä perus niin kuin asioita, mitä tekee elämässä, tämmösiä vapaa-aikavideoita. Mitä mä itekin tykkään katsoa, niin ehkä niitä on sit kans luontevaa tehdä. Ja mä ajattelin, että mä voisin tänään tehdä tämmösen niin kuin ensimmäisen My Day-videon. Mulla on tänään suunnitelmissa, mä menen itse asiassa kohta lähden töihin, mulla on siellä 2 asiakasta. Menen tekemään ne, sen jälkeen mä tuun takas kotiin ja lähden shoppailemaan mun 2 ystävän kaa, Laran ja Silan kaa. Ja sitten jos jotain tulee mukaan, jos mä löydän jotain kivaa, niin sitten mä teen vähän ostosta esittelyvideoa ja näin. Kuvailen teille pitkin mun päivää. Mutta joo, jos teillä tulee jotain ideoita mieleen, mitä mä voisin tehdä, esimerkiksi kokeilla jotain meikkejä tai reseptejä, whatever, mitä ikinä tulee mieleen, niin kertokaa mulle, mä ihan mieluiten teen mitä vaan videoita, mitä te haluatte nähdä. Ja joo, katsotaan mitä tästä tulee. Mulla on pari ideaa, vähän suunnitelmia tälle kuukaudelle, niin mä aina sit vlogailen siitä ja teen teille videoa, mut joo. Let's get into it! Ja mun on muuten pakko kertoa teille hauska story. Siis mä yksi päivä olin laittanut mun tiskikonetta päälle. Se ei lähtenyt käyntiin. Siihen tuli niinku virta, mut se ohjelma ei lähtenyt käyntiin. Se ei lähtenyt niinku pyöriin. Sitten mä niinku painoin sitä niinku pause-nappia vai mikä nappi onkaan. Niin mä painoin sitä niinku pohjaan, mä olisin, että ei mene päälle, ei tää niinku, siis mä ramppasin sitä vaikka kuinka monta kertaa. Sitten mä tilasin tänne huoltomiehen. Ja se tuli tänä aamulla tänne. Sitten sanoin silleen, että joo, mä laitan aina tästä tän ohjelman päälle näin ja ei se niinku lähde käyntiin. Sitten se painaa sitä nappulaa tälleen tsin ja laittaa sen luukun kiinni ja se lähtee käyntiin. Se kuin tyhmältä musta tuntui siinä hetkessä oikeesti. Musta tuntui niinku, okei, bear with me, mä oon just muuttanut tähän kämppään. Ehkä mä sit loppupeleissä en vaan osannut käyttää tätä tiskikonetta. Mut se on tähän asti toiminut sillä, että mä painan sitä nappulaa niinku pohjaa. Ja sit se vaan lähtee käyntiin. Nyt se ei toiminut niin. En mä kokeillut sitä silleen tsin. Silleen piu. Aina kun joku juttu ei toimi, niin automaattisesti sä painat sitä vaan kovempaa ja pidempään. Ja ajattelin, että vaan että se lähtee käyntiin. Mä lupaan teille, siinä hetkessä se katsoi mun hiusväriä ja oli silleen blondie or something. Joo, no onneksi se nyt toimii, koska mun astiat oli loppuja. Koska mä en ala tiskaamaan, jos mulla on tiskikone. Jos mä maksan tiskikoneesta, niin silloin mä en ala tiskaamaan. Niin nyt mulla on vihdoin taas astioita. Mut joo. Ja sitten mä oon itse asiassa löytänyt Jyskistä
ihan sika ihanat astiat ja mä haluun ne. Mä haluun uusia mun astiat. Tiedättekö te, kun te muutatte, niin teillä tulee semmonen, niin että te haluatte muuttaa kaikki teidän sisustusjutut, huonekalut, kaikki. Mulla kävi just silleen. Ja musta tuntuu, että nämä mun astiat ei sovi tänne kämppään. Niin nyt mä haluan uusia kaikki. Mut mä näytän sit teille, kun mä oon Jyskissä. Tai jos mä päädyn ostamaan niitä. Ja näin. Mutta nyt mä alan syömään ja sit mä menen töihin. Mä olisin voinut selittää ton tiskikonetarinan niin oikeesti 3 sekunnissa, mutta mä vedin siitä jonkun ihan hemotarinan. Mut joo, mun on pakko vielä näyttää teille. Katsokaa. Nam! Ja parasta on, kun lämmittää riisin... Miksi tää on tälleen? Come on. Niin parasta on, kun lämmittää riisin airfryerissa. Sitten tulee semmonen vähän crispy. Oikein rapea, ihana. Ja sit mä laitan vähän oliiviöljyä. Ja että. Tässä on mun ruoka. Ja nyt mä vihdoin viimein alan syömään ja sit mä lähden sinne töihin, mihin mun on pitänyt lähteä varmaan 5 kertaa ainakin. Niin kuin aina, mulla tulee kiire. Mä oon niinku tyyli jo myöhässä. Mutta mä nyt laitan nopsaa vaan. Tässä on nämä mun vaaleat housut, mistä mä puhuin aikaisemmin. Sitten mä laitan vaan tämmösen tylsän toppatakin. Arskat ja... Siis mä en tiedä miksi mun laukku tekee näin, mutta... Ei vittu, toi mun kampa tulee tuolta. Mutta... Se siis aina lähtee tästä, mä en tiedä miksi. Aina kun se on tossa jossain tietyssä asennossa. Näin, perustylsä asu, mutta nyt meillä on niin kiire töihin, että I don't care. Sitten kun mä lähden shoppailemaan, niin mä laitan paremman asun. On about tunnin päästä lähes sinne shoppailee. Ja siis onneksi mä liikun autolla, niin mä voin pukea vähän jotain kevyempää päälle, koska mä en halua laittaa toppatakkiä. Tuolla on liian kuuma toppatakille, mutta liian kylmä kevättakille. Niitä on tosi vaikea oikeasti pukeutua. Mutta mä nyt näytän teille tämän asun, mistä mä puhuin aikaisemmin. Eli tässä on nämä mun vaaleat housut. Nämä on tämmöiset suorat housut, niitä ei nyt näy kunnolla. Ja siihen kuuluu tämmönen takki. Noin. Siis siihen kuuluu tämmönen takki, nää on niinku tämmönen setti. Ja mä haluaisin laittaa tän, mutta tää takki ei oo hirveen lämmin. Niin sit mä en niinku tiedä mitä mä laittaisin tänne alle. Onks tää feikkitasku? Mä en oo siis... What? Täällä on niinku tasku, mut se ei oo niinku auki. Tuolla on tämmönen pikku reikä mikä on auki. Mut sit on kiinni. Kuuluuks mun niinku avata tää? Kuuluuks mun repästä tää vaan auki? Koska täällä on niinku tämmönen taskupussukka. Tai tämmönen. Mut miksi tää pitäis Tää tuntuu niin väärältä. Miksi tää on ommeltu kiinni? What? Mä haluan, että tässä on taskut. Siis kuuluuks tää nyt repästä auki? I don't know. Ihan sama. Whatever. Kuitenkin. What do we think? Ehkä mä nyt vaan laitan tän hupparin alle. Ja jos mulla tulee kylmä, no can do. Mun pitää vaan ajaa mahdollisimman lähelle ovia. Mun ei tarvitse olla ulkoa. Kohta mä lähden ja joo, mä mennään Silankaa shoppailemaan kahdestaan.
Katsotaan mitä löytyy. Kuvailen sit vähän Silankaa enemmän. Me tultiin nyt Silankaa Itikseen. Me käytiin äsken 157, mä löysin sieltä 2 housut. Nyt me mennään H&M:ään ja Kiksiin. Aiot sä ostaa vähän? Katsotaan kenties. Mä ainakin käydään hakemaan jotkut juomat, jotkut drinkit ja sitten me tullaan autoon tähän maistelu. Joo, tasting. Siis jotain kahvia tai jotain matchaa. Me ollaan parkkihallissa, joten täällä on ihan hirveä valotus. Mutta me käytiin Jungle Juice baarissa, mä otin Pink Pantherin, tää on klassinen, klassikko. Otin Pumpkin. Pumpkin Iron. Ja tossa on sitä heraproteiinia tai sitä jotain, mikä tekee tosta semmosen kermasen makuisen. Toi maistuu ihan mustikkapiirakalta, mun maistaa. Se blueberry pie on parempi. Vielä parempi. Toi on niin paljon parempaa kuin tää. Tää on tämmönen perus smoothie vaan. Tää on ihan perus hyvää. Nyt me käydään vielä ruokakaupassa Prismassa yhdessä. Ja sit me lähdetään koteihin. Cheers! Haciendo cosas que solamente yo te diría, no se te ocurra. Lo malo de la mente no se borra. Algunos se pensaron que la puerta a nosotros ya se nos cierra. La abrimos rápido con nuestra pierna. Okei, mä just tulin ovesta sisään, takas kotiin. Ja me oltiin tosiaan Itiksessä Silankaa vähän shoppailemaan. Ja tiedättekö te, kun te menette shoppailemaan sillä ajatusmaailmalle, että te löydätte kaikki mahdolliset kivat housut ja painot ja kaikki, mikä teiltä puuttuu. Te niinku lataatte liikaa odotuksia siihen. Ja sit kun te menette sille kaupoille, niin te ette löydä mitään. Joo, mulle kävi just se. Okei, mä löysin vähän jotain, mutta en mä löytänyt niin paljon, mitä mä luulin. Mä olin jo niinku netistä kattonut etukäteen jotain kivoja juttuja. Sitten kun mä näin ne livenä, mä olin vaan silleen, it's not giving what I want. Mutta mä näytän nyt teille, mitä mä ostin. Ekaksi me käytiin 157. Okei, mihin mä nyt laitan? Mä löysin sieltä siis... Itse asiassa mä näytän ekana mun Prisman ostokset teille. Tässä on vähän huono valotus. Ihan sama. Kanaa. Juustoa. Tuo on parasta juustoa. Sitten granolaa. Mä oon haaveillut tästä granolasta. Niin kauan, niin mä en tiedä miksi mä en oo ostanut tätä. Tää on. Ostakaa. Bangeri. Sitten... Kyllä mun lonkat maksuu, kun on vähänkin köyristön. Mut siis pakettimansikoita. Toinen pakettimansikoita. Tää maksoi vaan 2 €. Nää molemmat. Siis niinku euro ja euro. Oli pakko. Siinä oli mun Prisman ostokset. Sitten koska me oltiin Finnmarissa, koska me oltiin Itiksessä, niin me käytiin Finnmarissa. Niin... Herra Jumala, sä oot vähän paperia. Mä ostin 2 tämmöstä perusvalkoista kuppia. Mulla on näitä jo 2. Niin nyt mulla on niitä 4. Mulla on täydellinen määrä. Niin noit mä ostin 2. Ja sitten 157. Mä oon siis halunnut tosi pitkään valkoiset pellavahousut. Mulla on semmoset veiket jo, mä käytän niitä lähinnä vaan kotoa. Ja sit mulla on töissä työhousuina siis 157 pellavahousut ja ne on kestänyt niin, siis niinku melkein 2 vuotta. Joo, melkein 2 vuotta. Hyvällä, siis silleen, että ei niillä ole tapahtunut mitään ja ne on vaan 10 €. Voitteko uskoa? 10 €. Niin tämmöset, nää on tämmöset vähän kermanväriset niinku, nää oli tosi kivat. Tuolla on takana tommonen 1 tasku. Mulla on nää niinku beigenä. Tämmöset.
Kuuletteko ton äänen? Siis toi tulee ulkoa. Tuo tuulee niin kovaa, että se tulee tänne sisään. Toivottavasti te ette nyt kuule sitä. Ja sitten tämmöset tosi valkoiset pellavahousut. Tämmöset perus. Näistä näkee aika paljon läpi. Mutta mä käytän täällä alla semmosia valkoisia vähän niinku boksereita. Mulla on semmoset niin sitten I'm good. Mut joo, niin mä oon aina halunnut, ja nää on siis vain 10 € jäsenille, 157 jäsenille, joten menkää 157. Mut joo, nää oli mun tän päivän shoppailut. Ja nyt mä ajattelin, musta tuntuu, että mä oon vaan niinku vlogannut tänään kotona, kun mä syön. Ja nyt mä taas syön iltapalaa. Mä haluan granolaa, sit mä haluan laittaa sinne vähän mansikoita, vähän kreikkalaista jogurttia, sit mä katon jotain hyvää ohjelmaa. Sitten mä teen vielä huomiset eväät ja sitten mä menen nukkuu, koska mä oon koko huomen päivän töissä. Niin mitä levätä. Mut joo, mä näytän teille kohta mun iltapalan. Okei, nyt mä vihdoin viimein sain mun iltapalan tehtyä. Miksi tää on niin kirkas? Kreikkalaista jogurttia, granolaa. Mulla on vadelma kakao granolaa. Mansikoita ja vähän hunajaa. Ja mä sain tän idean mun ystävältä Viiviltä. Shout out to Viivi. Mä en ole ikinä vielä maistanut tätä, mä en tiedä onko se hyvää, mut what can go wrong? Mä en malta ottaa, mä syön tän. Ja joo, mä alan nyt editoimaan tätä vlogia. Sitten mä menen suihkuun ja sitten mä menen nukkumaan. Joten mä alan lopettelemaan tätä vlogia. Toivottavasti katsoit tänne asti. Kiitos jos katsoit tänne asti. Muista, että tilaat tää kanava, niin oot sit ajan tasalla. Aina tulevista vlogeista. Ja joo, toivottavasti me nähdään ensi vlogin tai videon parissa. Ja kiitos kun katsoit. Moikka!